eteenpäin, siellä pääsee Lacanier väliin. Lacanier suojaa ja maalille ja hakee siitä tasoitus osuman. Antoine Lacanierin soolo tasoittaa tämän ottelun 1-1 ja puhelimeen mennään. Juuri tulossa tuohon. Maali siirtyy aivan samalla hetkellä kuin kiekko on Juvosen takana. Keskinen hyvä valmista Mäinalanen. Mäinalanen takaisin Leskiselle ja siinä on ratkaisun paikka ja kiekko maaliin! Toinen maali Ville Leskiselle, joka pysäyttää Hakametsän sekuntikellon aikaan 60-50 ja Kärpätä nappaa voiton. Ville Leskinen on juhlittu sankari. Viivik ei siitä kunnon laukausta saa aikaan. Newton pelaa hienosti ristiin, pelaa tämän tilanteen aivan loistavasti. Ja näin tulee KK maalin päähän. Loistava syöttö Newtonilta viivasta. Ja Christensen laittaa tämän pelin jännäksi. 45 sekuntia ylivoimaa. Näin pääsee nostamaan hyvät harhautukset Nikolta, mutta sitten viedään karkki lavasta ja sieltä Roni Ahonen alivoimalla. Ahonen! Ja 6-2. Mikäs supermies sieltä Roni Ahonen tulee. Hurja nousu alivoimalla omalta alueelta. Ja vielä viimeistely räväkästi sisään ja 6-2. 2-1, Luostarinen ja Ruuttu, nyt eivät kätisyydet sovi. Luostarinen jättää ja paikan vaihdon kautta vielä komea maali Kalpalta. Hyvä pelin luku Ruutulta. Selkeä 2-1 tunnistaa tilanteen, lähtee tekemään takakierron, jota ani harvoin nähdään kahdella yhtä vastaan ylivoiman hyökkäyksissä. Mutta Ruutun pelisilmä riittää tähän, kun huomaa, että kätisyydet eivät sovi. Luostarinen jättää, Ruuttu pistää kiekon ylähyllylle ja Kalpa johtaa ansaitusti Jyppiä vastaan.